Atomin hiustenhoitosarjat sinun hiustesi parhaaksi. Sinun tulee valita tuotteet päänahkasi ja hiustasi kunnon mukaan. Scalp Care-sarja sopii parhaiten rasvoittuvalle päänahalle. Se syväpuhdistaa, mutta jos peset hiukset joka päivä tai joka toinen päivä, se saattaa olla liian tehokas. Silloin kannattaa käyttää kerran viikossa myös Herbal-sarjan shampoota ja hoitoainetta. Herbal-sarja on itämaisten yrttien sekoitus, jotka auttavat hiuskatoon ja hiusten ohenemiseen. Yrtit kosteuttavat, rauhoittavat, voimistavat ja antavat kiiltoa hiuksillesi. Tulet varmasti huomaamaan eron käytettyäsi tuotteita säännöllisesti. Scalp Care-sarja keskittyy päänahan syväpuhdistamiseen. Sen raaka-aineet rauhoittavat ja viilentävät päänahkaasi ja siinä on ihana mentolin tuoksu. Scalp Care shampoo ja hoitoaine auttavat myös, jos sinulla on hilsettä ja päänahan kutinaa. Silloin tämä on sinun tuotesarjasi. Niille, jotka värjäävät hiuksiaan, joilla on permanentti tai lämpökäsittelevät hiuksiaan, Atomilla on proteiinishampoo ja hoitoaine. Siinä on paljon kasviproteiineja, jotka korjaavat ja parantavat hiusten laatua. Hiusten korjaamiseen tarvitaan myös aminohappoja, peptiidejä ja betaiinia, ja niitä on proteiinisarjassa. Lopputuloksena saat kiiltävän sileät hiukset ilman takkuja ja hiusten katkeilua. Olemme nyt katsoneet läpi 3 eri Atomin hiustuotesarjaa. Ja toivottavasti tämä on auttanut sinua ymmärtämään tärkeimmät erot eri hiustenhoitosarjojen välillä. Ota tili seurantaan, jos pidit.